Hyvä pukki, hyvä. Pukki. Me ollaan Facebookissa. Herran rauhaa vaan kaikille ja hyvää loppuvuotta. Minä olen Isä Metro. Korkeasti hypytetty. Korkeasti hypytetty Höytiäisen ja muun höppäporukan arkipiiska. Me olemme kaikki viettäneet joulua. Kiitos Pukki. Rakkaittemme kanssa nauttien hyvästä tunnelmasta ja mauista ja hajuista. Velvollisuutena seurakunnan hengellisenä kaitsijana on ollut testata Pukin kanssa vähän jouluklökejä. Ja täytyy sanoa, että lopputulos on ollut aina sama. Vai mitä Pukki? Siis lasillisen parin jälkeen on täytynyt aina lisätä muutama kirkas sinne sekaan. Noin. Ja niinhän se käy kuten koko elämässä yleensä, että jos kaikkea saa liikaa, niin mikään ei sitten enää maistu miltään, vai mitä Pukki? Niin. Että eletäänpäs kohtuudella ensi vuosi. Juu. No niin Pukki. Muutama tunti on kun astumme uuteen vaalirikkaaseen vuoteen 2011. Ja medioissa ollaan oltu huolestuneita rakettien turvallisuudesta. Okei, ei mennä. Niin. Ja nyt minä muistuttaisin myös lyhyesti ortodoksisesta rakettien lähetystavasta. No niin Pukki, valmiina. Ensimmäinen tärkeä asia. Suojalasit. Ja, no, meni rikki tuo muovi, mutta suojalasit, jotta silmämme edelleen erottaisivat hyvän pahasta. Tässä käydään asioita teoriassa, siis muistakaa. Suojakäsineet. Pukkineet, näin on. Hyvä. Jotta voisimme edelleenkin tehdä hyviä tekoja. 3. Turvallinen sytytys. Jotta välttyisimme palamasta molemmista päistä. Ja viimeinen iloinen tulitusraketti. Tässä on kyllä montakin. No niin. Raketti pidetään noin 45 asteen kulmassa. Sitten sytytetään turvallisella sytyttimellä. Minä muistin jo. Minä muistin, kun Pukki, että
Hyvä hospoti. Raketit sytytetään vain ulkotiloissa. Hyvä. Uutta vuotta kaikille. Snowboy Gotham. Kukki nyt. Nyt kyllä. Kukki.